Startti Kymin 34. Victor 6221 valmis. Hiukka. Nyt mä lähet. Jes, no mennään vaan. Paljon parempi keli kuin viime kerralla. On joo, nyt tätä keli on tullut ihan kivaksi. Viimeksi se täristeli niin mahdottomasti. No vähän toi varjo on vähän epätasapainossa, se täristää vähän. Joo. Ei siitä tarvi silleen välittää. Ei. Kohta aletaan olla lailla jo, että päästään langasta irti. Noin, siellä. Mones kerta tää suli jo on? Kolmas kerta? Joo. Silloinhan me käytiin ilmailukerron kanssa yksi viikonvaihe ja viime vuonnahan mä olin sun Joo, kyydissä. viime vuonna olit joo. Niin me muistin. Joo. Meidäsi tulla vielä ensi vuonnakin. No ilman muuta, tää on kiva vaan. Siltä näyttää. Hieno homma, että kovia laskevia täällä. On joo, katsotaan. Aika paljon kovia. Jossain täytyy olla nostavaakin. No pakko tämmöisellä kelillä. Tämmöisellä kelillä täytyy olla nostojakin kyllä. Joo, luulis tää nyt jossain olevan. Ei tuli ihan pikalentoon. Joo. Nyt kun sä löydät semmosen noston, niin mä taas kokeilen tuota itse vähän käännellä. Joo. Saadaan tää korkeus oikeasta. No niin, ainakin nolla. Nollaa näyttää, mutta ei ainakaan vielä parempi. Luulis, että jossain vähän nostaa. Luulis ole. Mites tuolla? Kato tuo pilvellä tällä oikealla. Se on vähän kaukaa. Se voi olla kaukana, joo. Otetaan lähellä kenttää tää hapsu. No. Katsotaan tää vielä läpi. Aika lailla on tuota. Tässä joku No nyt löytyy. Ainakin jotain. Ei muuta kuin siinä vaan ympyrää kaartaa ja katsoo Niin, miten se katsotaan. kestää. Vieks tää ylös meitä? Vie vielä. Menee. Sulla on luottavainen asenne nyt. No, kyllä. Koko ajan. Ei oo tuota. Ei kovin voimakas, mutta kumminkin. No ei oo voimakas, joo, se on totta. Onko sulla ollut paljon lentoja nyt tänä vuonna? En oo laske, mut kyllä tää silloin kun toi aamupäivällä koneen, kun toi sade loppui, niin kyllä sit on ollut niinku koko aika. Joo. Mites sulla muuten tämä vuosi on mennyt? Toko? Ihan hyvin on mennyt, että yksi paikka silloin vaan aika vähän tullut lennettyä, että melkein täällä 2 paikkaa sen suurin osa lennetty. Onko tullut uusia koululaisia? Meillä oliks nyt 9 nyt yhteensä. Joo. Ja ihan mukavasti. Pientä nostoa on koko ajan. On. Ei se mitään, kun se koko kierroksenkin tuossa nollan yläpuolella pysyy, niin kyllä se pikkuhiljaa ylös vie. Joo, ja metri. Koko ajan vähän niinku noususuuntaan. Joo, kyllä se. Ei ainakaan nyt alemmas mennä. Ollaan me vähän noustu tässä. On joo, kyllä se huomaakin tossa. No niin, nythän noususuunta koko ajan. On. Välissä se on 300. Hetkinen, miten tuota mittaria luetaan tässä? Ai mitä? 300 selkeä näyttää, että on Niin. pikkasen se sun oma jäljessä ja kun Onks tuo nyt napauttaa sormenkaan siihen, niin sitten se näyttää sen oikean. oikea? Se jää kato pikkasen aina jälkeen, kun se on tollanen ilmapuntari Niinpä. tyylillä toimivan. Aha, no niin oli. Tästä tuli vanha työaika mieleen, kun oli näitä analogimittareita tuolla pitkin jossain teollisuuslaitoksen ohjaamoissa. Niin. Aamulla piti tehdä aina semmonen napautuskierros, just tälleen kaikki käydä läpi siellä.
Joo, joo. Se oli sellainen tsekkaus. Aika hyvää. Nythän tää nostaa ihan... Joo. Ollaan me tässä nousti jo yli 100 metriä. No. Tässä samassa ympyrässä vielä. Joo. Nousee vielä se oikein. siitä nostaa, täällä nostaa niinku paremmin vielä. Joo. Metriä parhaimmillaan. Varmaan puolta metriä on melkein toi keskiarvo koko lenkki. Ei nää kelit tässä kauan vielä kestänyt. Äsken olisi vähän pysym kauempaa, mutta sitten se oli se lennätettävä, sillä tuli vähän sellainen olo, että Ai jaa. se ei tykkään, että pyörittiin enää. No, piti lähteä pois. Joo. No. Kyllä. Sehän se on joo monella koirilla. On joo, että jolla aina tulee se paha olo. No. Minkäs sille mahtaa? Ei sille maa mitään. Kyllä ei voi mitään. Tää on pääase kun sanoo siitä. Niin on joo. Ei sit kauan pysty tietenkään salaileenkaan, sit alkaa tulee jo tavarat ulos. Joo, kyllä se on ihan totta joo. Tänä vuonna ei ollut todella kuljetusta tuolla ollenkaan, niin se varmaan vähentää teillä tästä ruuhkaa. Joo. Ruuhkaa jonkun verran. Aivan, niin sit ei ollut joo tänä Ei, vuonna. ja mä pikkusen odottelin todella tuolla, että missä se kuljetusauto, kun mulle joku porttimies siellä kertoi, että siellä on siinä niiden hallien edestä, sieltä pääsee kyytiin. Joo. Ei ollut. No hyvä kun pääsit perille. Joo, kyllä. Kävelemällä vaan piti tulla sinne. No nyt tasaantui, mutta hyvin menee kyllä. Pistäis tuohon kuskikin kuvaan tänne välillä. Että... No. Ei kannata liikaa kuvata, ettei pelästy kun katot seuraavaa. Mulla on YouTubessa tuolta mun sivuilla on siellä kuvapalstalla se viimekertainen lento oli. Joo, mie oon kattonut sen sieltä. Joo. Mun velipoika sanoi vielä, että siellä on sellainen, en minä arva kattoo. Joo, se oli kyllä. En minä heti tunsin äänestystä, kukas se täällä onkaan. Joo. No niin. Tää nyt vissiin enää tän yön mä viekkään. Joo, nyt rupee menemään nollille tuo. Joo. Nostaaks nää pilvet tässä ollenkaan, nää pienet hapsut, mitä nää sanoo? Niin, tässä nämä. Niin. Onks nää nostavia vai onks nää ihan hämäkkeitä? On tämmösenä... Taitaa olla vaan laskevia kuule nämä. Mitä nää sanoo? Uskallatko siellä antaa mulle puikot? Ai, ohjaimia? Niin. Vartu katsotaan kohta, että pääsi vähän Joo. korkeamman. Tässä Joo. menee käväseen. Tässä vissiin vois ollakin. Katsotaan nopeasti. No nyt ainakin mittaukset näyttää hyvältä. Joo. Saadaan päästään niinku tommoseen vaakalentotilanteeseen. Ei vaan tullut nostavan koko kierros. Jossain se täällä on, No se nyt- poikainen nosto. Puoli metriä ollaan menossa ylöspäin. Täällä on ainakin jotain. Katsotaan, jos me pääsen tästä, niin ilman muuta saat ohjata. Joo. Ei siinä mitään. Meillä oli hauska reissu tuonne Maariahaminaan yhtenä päivänä tuossa pari viikkoa sitten. Ai oli? Joo, me Hyvinkäältä mentiin Saab-Safirilla Turkuun ja siellä käytiin lentokentällä kahvilla ja sitten mentiin sieltä Maariahaminaan syömään. Ai joo. Sitten tultiin sieltä suorana lentona sitten takaisin tuonne Hyvinkäälle. Joo.
oli tämmönen samanlainen ilma kuin nyt. Ja aivan mieletön mukava ilma. Joo. Meillä on kivoja retkiä noita. Joo. Käytiin me kerran tässä Kymiin, mentiin Uttiin Kymiin tai tuolta Ummeljoelle ja tuon Tredeby Utti. Käytiin vaan pyörät vetämässä tässä kentälle ja takaisin. Joo. Läpivedolla ylös Hyvinkäältä. Olisi jääty vähän tähän kentälle, mutta täällä ei ollut ketään. Se oli ihan tyhjä kenttä. Se oli joku lauantai-päivä. Joo. No on mukavia tollaset. On joo, se oli ihan mielenkiintoinen reissu kaiken kaikkiaan sekin. Meillä meni siellä Ummeljoelle vaan niin hirveän kauan aikaa, että sitten meidän tulla pimeä, kun tultiin takaisin tuonne Hyvinkään. Joo. Siellä tutkittiin matkan varrella auringonlaskuaikaan, että niin, että mitä? Mikä on Hyvinkäällä. Joo. Pääsitte kuitenkin. Pääsin. Meillä oli vielä 15 minuuttia oli siihen laskettu aikaa lentoaikaa jäljellä. Joo. Ei ollut sikäli mikään ongelma. Sä pääset hyvin näihin nostoihin kyllä. No ei tää nyt oikein kummoinen vie näköjään. Me ollaan taas 400, mutta ei tää taas niinku puolee vähän. Joo. Tietenkin ei näppi, tossa on yksi pilvi, kyllä olisi tossa oikealla ylhäällä, mikä on ihan... Ai niin, tämä, joka tässä liikkuu. Katsotaan vähän kohta, mitä tässä on. Joo, se vaan todella pitää lukea. Mertsa, mitä sä mietit siellä? Eikö siellä ole hinauksia nyt ollenkaan tuolla? On siellä, mutta sitä myös huusin sille, että mitä ne siellä miettii. Että... Ai niin kuin se olisi yksi nuori kaveri, jolla ei sitä varjoa. Joo, kyllä sille on löys varjon siinä, mutta sen kaa, koska ne siellä nyt pelailee, että ne saa sen sidottua jotenkin. Meillä on vähän aikaa tässä, jos siellä olit ohjata, niin valitsit. No. Okei. Hyvin liikenne, 607 odotan paikalle. No niin, mä oon kiinni. Onko irti? No olen irti joo. Joo. Mä jalkoin pian vähän polkisimmilla, mutta... Joo, pian siellä, kato kun mulla ei Kauplastia pitkin vai normal. Mä rollaan tästä sivusta, että voit lähteä aikaisemmin, jos haluat. Mulla tulee toi eteen, mä en pääse tonne polkimaan. Nyt lähtee laskemaan. Joo, No nyt lähtee vähän laskemaan. Annat siihen mulle kääntöohjaa. Tää soitaa jostain nosto sitten. Mä käännän tän. Okei, kun sulla mä rullaan tänne odotuspaikalle, niin mä odotan, että pääset lähtemään edellä. Tästä jos mennään suoraan, katsotaan, toi on kyllä aika hajoava toi pilvi tuossa. Niin tossa mikä menee tossa. Se voi olla, että se ei oikein nosta. Oho. No nyt löytyy. No vähän, mutta se on nopeutta niin vähän, että... Ai niin joo, se pitää ottaa vähän. Pitää painaa vähän nokkaa nyt alas. Joo. Täältä meillä on... No tässä on jotain... Ja arvotaan lähtöpaikalle K4 lentoon lähtövarten ja siitä laukukierros ja ohilentoon ja sitten jatketaan aikanaan tuolta Jannen kautta etelään. Ei tässä tunnu olevan mitään. Ei ole joo, nyt tuota. Sieltä lähtee rajavartiosto ulos. Mä kokeilen vähän tänne, olisiko täällä, mistä äsken noustiin, niin se eka nosto. Täällä jossain. Rajavartiosto lähtee ylös. Näitä vaan kun nollaa tällä hetkellä. No niin, näyttää täälläkin jo vähän alas. Putoo aika kovasti. Joo, ei nyt oikein nosta. Tää on kyllä niin heikkoa tää keli nyt tällä hetkellä. No, jos siltä näyttää, niin ei tässä nyt ole. Tässä on nyt jo lennetty. Joo, ei tässä hirveästi on mahdollisuuksia. No, Taas ei tässä joo. nykäs jotain vielä. Noin. No ei oikein.
Taas tästä yksi tiukka oikein vielä tuolla nosti vähän, mutta ei tää on nyt helppoa keliä meille tänään. Tää on tällaista vähän vesipöhö homma. Paljonkos me on? 924 myötä tulisi 10.34 ja tullaan oikean kautta. Joo. Ja Artsu tullaan siihen väliin vaikka. Sitten liikenteen aletaan suhteen. Tuolle sopituspenkkiin 3, 4. No niin, ei siinä auta. Köyhän on mentävä alas, kun ei nostojen. Ja soita sulle, kun tulee hyvä näköpäivä. Soita ilman muuta, joo. Mä otin sun numero jo tuolta teidän sivuilta. Onko se, sä vastaat siihen numeroon? Kyllä, joo. Siihen Okei. mä vastailen ilman muuta. Pikapäivänä minulla tekee lentoilla ainakin 3, 4 ja sen jälkeen kierrokseen ja ohilento. Jos muuta liikennettä, niin pysymään 5 minuuttia kierrosliikenteessä. Tuleeko siellä joku vastaan tuolla, kato tuo? Joo, siihen väliin meidän pitäisi jotenkin näköjään nyt päästä. Kyllä me siihen päästään. Ei menisikö jo perille asti? No, hyvin päästään. No, ne joutuu vähän pujottelemaan, menee ahtaaks tää, kun välillä näitä moottorikoneet on lähestään joka puolet. Noin, kiitoksia. Tää oli ihan mukava lento tämäkin. Oltiin me varmaan joku 15 minuuttia siellä. Oltiin varmasti. Luokkaa, vaikka ei aina sano. No. Ja saat siitä kabiinin auki vissiin. Hyvä, saa vähän happeen. No. Jätetäänkö varjo tänne? Kannattaa jättää kaikki jo siellä auki. Joo.